Niin mikä tuo, niin tämä on se. Tämä se on, mä ajan siellä Sepen kanssa. Sepe kanssa paraatissa ajelit tällä traktorilla. Eikö se oli 58 vuoden mallia, kun se Joo. Workmaster. Joo. Ja sä maalasit tämän koko traktori. Joo. No on se kyllä hyvän näköinen. Ja minä oon korjannut ja korjannut. Korjannut ja hyvä tuli. Wow. Se oli Workmaster. aika romusen näköinen. Ja oliko se punainen kuitenkin silloinkin? Joo, se oli niin vähän päivettynyt se maalikin, että se oikein hoksannut ja minkä välillä. Joo. No niin. Wow. Hyvältä näyttää. Oli se, hyvinhän se pelasi siellä paraatissa, mutta sitten se, pitikö sinä palata takaisin vai mikä sinä tuli? Joo. Meillä oli paljon vaikeuksia päästä kotiin, mutta pääsimme kuitenkin kotiin. Nyt se käy hyvin. Joo. Joo. No niin. Tuo kaasuttaja, mä otin ja hajotin tuon koko kaasuttajan tuossa. Ja No puistin se hyvästi. Mikä siinä on se kaasuttaja? Just tuossa. Tuohon. Joo. No niin. Mhm. Siinä on aivan uudet laakerit ja männyn renkaat. Ja... Joo. Joo. No teikö sä tällä työhommia kanssa? Häh? Työhommissa käytät? Ei minä ole sitä käyttänyt. Ai jaa. Tarvitsetko sä traktoreita tuolla pellolla? Joo, tuota minä olen paljon käyttänyt. Tuota. Mutta minulla on vielä tuolla traktori ja tuolla traktori. Niin, sulla on niitä lisää. Joo. Joo. Tämä tässä on 52 motelli. Tämä. Ai, tämä on 52. Okei. Okay. No joo. Ja tässä on 48. No kai tämä on 48. Joo. Wow. Sehän on ihan historiallinen vehe sitten. Ootappa, se on 65 vuotta vanha. Joo. No oho, onko tämä sulla ollut kauan? Oho, on kai se ollut 20 vuotta kuitenkin. Joo. Joo. Meillä on tuolla liiterissä, joka on ollut mulla meillä, että isä osti uutena. Joo. Ai semmonenkin on sulla vielä tuossa. Joo. Ja tässä on tämä sinun offiisi, toimisto. Joo. Joo. Täällä se on minun laivan kuva. Näin. No niin, nyt katsotaanpa laivan kuvia. Okei. Tuossa ylhäällä on tuossa, joo, siinä on se laiva, eikö niin? Joo. Just. USS, mitä se on ollut? Tarawa. Tarawa, okei. Tarawa. Ja siinä näkyy sitten, onko siinä se Joo. sinun armeijakaverit tai laivasta? Joo. Missä kohtaa sinä olet? Eikä mä oot suunnilleen jossakin. Jossakin siellä. Joo. Okei. No niin. Ja onko siinä on kanssa? sitten, se on se viimeinen laiva. Sillä me mentiin sinne Kiinaan ja Japania joka paikkaan sillä. Joo. Ja siellä on sitten tämmöinen Northwest. Joo. Northwest. Ja sitten täällä on sitten toinen. Tuo laiva on nyt Kaliforniassa. Aha. Kävikö sä katsomassa tätä laivaa siellä Joo. Kaliforniassa? USS Midway. Joo. Mhm. Siinä näkyy yksi traktorin tuo. Jep. Peura Jussi. Peura Jussi, joo, John Deere. Kyllä. Siellä on mutteri poikineen. Oi että. Tässä on 50 vuotta. Tämä. Vuosi 50. Joo. Okei. Okay. Sulla on Fordeja tässä nämä. Joo, nämä on Fordia. Ja sitten siinä on minun auto. No niin, ja Mulla on tämä auto ollut jo 12 vuotta. No niin. Joo. Eli minkä merkkinen tämä onkaan? Piukki. Piukki, joo. Joo. Piukkipa hyvinkin. Joo, tämä on piukki. Joo. Käydäänkö me katsoa se vanha traktori vielä? Vai? Mitä on läpi yötä? Eipä taida.
vielä vähän. Pikkusen on, joo, on pikkusen. Tuossa minun Bobcat, joo. Ja tässä se on se traktori. No niin. Se on Tälläkö sä... 51. Ja tämä on Mutta ollut sitä ei ole entisöity yhtään. Joo, joo. Ja se on pysynyt hyvänä siitä... Niin kuin... Siellä minä sitä vielä käytän, mutta en minä kehtaa enää entisöitä noita traktoreita. Niin. Joo. Kyllä se on ruman näköinen nyt. No mutta se on sen näköinen, että sillä on tehty töitä. Sillä on tehty töitä. Joo. Ja siinä onko tuo se... Mikä se tuo? Disk. Onko se joku karhi? Joo, joo. Ja tuolla on semmoinen, millä voi aurata. Wow. Hieno. Ja tuossa kylmänen. Ai tämä on se. Niin tämmöistä se ei lainannut se. Joo, se oli semmoisen mallinen, joo, mutta se oli vanhempi. Joo. No niin. Jep. Ja mulla on mönkiäkin. Ai sulla on mönki. Sinä oot niin moderni, kun sulla on mönkijät ja kaikki. Kylläpä paistaa komiasti aurinko täällä. Joo. Ja tuossa on se sauna. No niin. Sauna on täällä samalla paikalla kuin ennenkin. Joo, Se on ollut täällä vaikka kuinka kauan tämä sauna. yli 20 vuotta. Joo. Vuosi 1991. Joo. Ja tuolla ranteet on ja No niin. siellä mulla on puita, Just. polttopuita. No niin. Näkyykö ne mullit tähän nyt? Katsotaanpa. Mitähän ne on? Ne on piankin tuolla maan päällä. Ne on kaikki tuolla. Kaikki on siellä Sieltä saa kaukana. paremmin kuvaa tuolta Joo. talolta. Joo, niin on. Okei. Okay. Tämä rakennus, se viime syksynä minä ja emäntä otimaan, minä kettin ihan sahalla, sahasin se ja Joo, joo. ajoin tuonne pellolle ja poltin. No niin. Se on vielä noin paljon jäljellä. Vielä vähän riittää hommaa siitä. Joo. Just. On tässä Ellenillä nurmenleikkuuta. Joo. Tuossa on niin huonossa kunnossa. Mitä sillä pitäisi tehdä? Se minun vesilämmitys siinä kiuassa. Joo. Joo. Se tuopi se minun poika mulle uuden tankin. Joo. Just joo. Joo. No niin. Jim sauna. Ovessa lukee. Joo. Ollaan me täällä kylvetty Joo. monta kertaa. Eli tähän tulee uusi tankki tuohon. Joo, minä se menee hyvästä rauhasta tehty, että se menee sitten tämän sisään. Joo, joo. Joo. Niin. Stainless steel. Joo, se ei sitten pääse ruostumaan. Joo. Aivan. Mistä sä nyt sitten otat? Onko siinä kuitenkin Minä lämmitän vain. Täällä. siitä pikkusen? Joo. Niin just. Ja Okei. sitten minä pumpaan sitten niille mullille vettä. Joo. Niillä on sitten tankit tuolla haassa. No niin. Joo. Niin on jonkun toisen mulle ja... Joo. Niitä on 21 sonnia siellä. Joo. Tuossa on tämä sauna rules. Mulla on tämän kanssa itselläkin. Tietää, miten saunassa pitää Joo. käyttäytyä. Noniin. Jep.